Hieno sää. No meikäläisen pikkuhiljaa varmaan postuttaa takavasemmalle. Tämmöstä tää on täällä välillä. Mielestäni erämaahan mentäessä tarvitaan muutama väline, joiden laadusta ei kannata tinkiä. Teltta on yksi näistä tärkeistä välineistä. Teltan pitäisi olla tiloltaan ja painoltaan semmoinen, että siellä on mukava viettää aikaa ja sitä on mukava kantaa selässään. Teltan painon, koon ja materiaalin lisäksi on yksi ominaisuus, joka on kuitenkin tärkeämpi kuin kaikki nämä muut. Tästä mä puhun enemmän sitten tämän videon lopussa. Tilaa on ihan törkeästi. Tää on mahtava poikamiesboksi. Katsotaan tuoltakin. Teltan koko on tärkeä, sillä se määrittelee hyvin pitkälle sen, kuinka mukava teltassa on viettää aikaa. Etenkin sadesäällä teltassa tulee vietettyä paljon aikaa, jolloin se koko on erityisen tärkeää. Mitä enemmän erämaassa liikkuu, niin sen todennäköisemmin niitä sadepäiviä tulee jossakin vaiheessa vastaan. Ja sen myötä myöskin niitä päiviä, jolloin teltassa vietetään paljon aikaa. Teltan koon valinnassa kannattaa miettiä nukkumaleveyttä ja nukkumapituutta. Teltassa on mukavampi nukkua, jos sitä tilaa on jokaisella tarpeeksi ympärillä. Ja pituus on siinä mielessä tärkeää, että pitkillä ihmisillä jalat saattaa osua sinne teltan takaosaan, mikä saattaa kastella makuupussin ja se ei ole kauhean kiva asia. Mutta mitä teltan koko tarkoittaa käytännössä? No niin, nyt mä oon 3 hengen tunneli teltassa. Tää on se teltta, mikä näissä videossa vilahtaa aika usein. Tätä mä oon käyttänyt kaikkein eniten erämaassa. Tää on pikkasen matala, tää on 90 senttiä korkea, mutta yksin täällä mahtuu toimimaan ihan hyvin. Pystyy käsiä heiluttelemaan ihan hyvin. Ja jos tänne ottaisi toisen ihmisen mukaan, niin tähän mahtuisi toinen ihan hyvin. Kumpikin pystyisi toimimaan tässä ihan mukavasti. Mutta jos tänne ottaisi mukaan 3. ihmisen, niin tila rupesi pikkasen loppuu kesken. Silloin kaikki 3 ihmistä ei pysty samaan aikaan tekemään ruokaa tai pakkailemaan kamoja. Sitten vilastaa vähän tämän teltan nukkumatiloihin. Tässä on valmistaja ilmoittanut tämän teltan leveydeksi 160 senttiä, mikä tarkoittaa, että tässä on henkilöä kohden noin 53 senttiä vähän päälle nukkumaleveyttä. Eli tänne mahtuu 3 51 senttistä makuualustaa rinnakkain. Ongelma on siinä, että tämmöinen 51 senttiä leveä makuualusta on esimerkiksi mun kokoiselle ihmiselle liian pieni. Mä en mahdu tässä kunnolla nukkumaan sillä tavalla, että mä tönnis naapureita. Eli jos mä yön aikana tässä vähän venyttelen, pistän käsiä näin, ei se osuu vierustoveria helposti naamaan ja tappeluhan siitä tulee. Eli en tunkisi tähän 3 ihmistä nukkumaan. Tässä nukkuu 2 erittäin mukavasti. Mutta otetaan tähän vielä esimerkki toiselta valmistajalta. Tässä on Hillebergin Nallo-sarja ja sen nukkumaleveydet. Nallo 2. nukkumaleveyttä on henkilökohde 65 senttiä ja jalkopäässä puolestaan 54,5 senttiä. Nallo 3. nukkumaleveyttä on henkilökohde 53,3 ja jalkopäässä 42,3 senttiä. Samat numerot Nallo 4. on 52,5 senttiä ja jalkopäässä 44,25 senttiä. Monet muutkin valmistajat ilmoittavat teltansa henkilömäärän aika optimistisesti. Jos siis haluaa vaeltaa 2, niin omasta mielestäni useimmiten järkevin vaihtoehto on ostaa 3 hengen teltta. Jos taas vaeltelee 3, niin silloin useimmiten järkevin vaihtoehto on ostaa 4 hengen teltta. Itse valitsisin telttani myöskin apsidin, sillä apsidi antaa paljon joustoa sillä teltassa olemiseen. Kamat saa nätisti sinne apsidin sisään ja apsidissa voi tehdä jopa ruokaa, jos on varovainen. Mutta tämä on toki vain oma henkilökohtainen mielipiteeni. Mutta apsidista lisää vielä hetken päästä. Mä ajattelin tähän väliin vielä, kun valoa riittää, niin tehdä tämmöisen pienen tunturihotellin esittely. Eli tuossa on mun kotateltta. Tollasella päätin tulla tänne. 2 kiloa painaa ja sitten kamina oli 7 kiloa. Semmoisen mä nyt päätin tänne sitten raahata, kun on niin syksyinen sää. Kylmät yöt, 5 astetta pakkasta on luvattu. Teltan painon miettiminen on myöskin tärkeää. Yleensä telttojen painot liikkuvat jossakin 500 gramman ja 10 kilon välillä. Kevyemmät teltat on ultralight-telttoja ja sitten on tukikohdateltat, jotka on aika painavia. Mielestäni hyvä teltan paino on suunnilleen sellainen, että teltta painaa 1-1,5 kiloa per henkilö. Silloin puhutaan teltasta, joka on
omasta mielestäni riittävän kevyt kantaa, ja se todennäköisesti myöskin kestää sitten erämaa-olosuhteiden rasitukset. Monesti vaeltajat hyötyvät mahdollisimman kevyestä teltasta. Kevyt pieni teltta mahtuu hyvin rinkkaan ja sitä on mukava kantaa mukanaan. Tässä on esimerkkinä pikkasen päälle kilon painava kupoliteltta, mitä on oikein mukava kantaa tuolla erämaassa. Mutta tämä ei silti ole omasta mielestäni paras vaihtoehto erämaakäyttöön. Eli painon kanssa kannattaa olla tarkkana, sillä useampia noita ultralight-telttoja ei ole tarkoitettu vaativan erämaakäyttöön, vaan ne on tarkoitettu puurajan alapuolella liikkumiseen. Erämaassa ja etenkin tunturia-alueella saattaa tuuli olla ihan järkyttävän kova, ja sen takia mun mielestä kaikkein kevyemmät teltat eivät ole paras vaihtoehto semmoisen käyttöön. Tuommoinen ultralight-teltta saattaa kestää ajoittaisen erämaakäytön ja kovatkin olosuhteet, mutta pitkässä juoksussa parhaaseen lopputulokseen pääsee ostamalla sellaisen teltan, mikä on suunniteltu niihin olosuhteisiin, mihin on menossa. Eli keveyden kanssa ei kannata ahnehtia ihan liikaa. Noin seuraava aamu ja myrskyn pukkas päälle. Ripeksii vettä ja tuulee ihan törkeästi. Nyt lähdetään silti eteenpäin vielä, kun ei sada ihan hirveästi. Voi olla, että kamerat pysyy nyt kiinni vähän aikaa, mutta ei se mitään. Kyllä tää vielä tästä taas iloksi taipuu. Useamman henkilön teltat ovat monesti kevyempiä kuin yhden henkilön teltat, silloin kun puhutaan painosta per henkilö. Esimerkiksi Hillebergin Nallo 2 painaa 2,4 kiloa ja vastaavasti Nallo 4 painaa 3 kiloa. Nallo 2 painoksi tulee henkeä kohden 1,2 kiloa. Nallo 4 kanssa henkilöä kohden painoa tulee taas 750 grammaa. Jos haluaa liikkua kevyesti, niin silloin kannattaa mieluummin suosia yhtä isoa telttaa kuin montaa pientä telttaa. Telttakankaiden vedenpitävyys kerrotaan vesipilariarvolla. Telttojen vesipilariarvoja löytyy aina 1200 mm aina 20 000 mm asti. Useimmiten nämä kaikkein isommat vesipilariarvot löytyvät teltan pohjakankaasta, joka joutuu kaikkein suurimmalle rasitukselle. Mutta minkälainen on oikeasti hyvä vesipilariarvo, kun sijoitetaan erämaahan? Sellaisena nyrkkisääntönä voisi pitää, että jos teltan vesipilariarvo päällyskankassa on 3000 mm, niin se kestää todennäköisesti kaiken, mitä erämaa vaan voi tarjota. Samoin jos pohjakankaan vesipilariarvo on 5000 mm tai enemmän, niin silloin se kestää myöskin hyvin erämaakäytön. Näin ainakin minun omissa teltoissani. Pohjakankaan vesipilariarvo on mielestäni huomattavasti oleellisempi kuin päällyskankaan. Se pohjakangas joutuu aika kovalle rasitukselle, kun siellä teltan sisällä konttaillaan ja oleskellaan. Eli itse välttäisin telttaa, jonka pohjakankaan vesipilariarvo on esimerkiksi vaikka 1200 mm, niin kuin jossakin ultrakevyysteltoissa saattaa olla. Tämmöisen ultralight-telttaan on saatavissa footprinttiä, millä sitä teltan pohjakankaan kestävyyttä pystyy lisäämään. Footprintista hetken päästä lisää. Telttakankaita on luonnollisesti myöskin erilaisia. Telttakankaiden materiaaleina käytetään yleisimmin jollain tavan käsiteltyä nailonia. Monet nailonkankaat käsitellään polyuretanilla tai silikonilla, jotta ne pitävät vettä. Useissa kestävissä teltoissa nailoniin on myös ommeltu vahvempaa kudosta. Tällöin puhutaan ripstop-nailonista. Ripstop-rakenne tekee kankaasta vahvempia. Ultrakeveissä teltoissa käytetään myös eksoottisempia materiaaleja, kuten dyneemaa. Myös muita materiaalia löytyy. Suurin osa telttojen päällyskankaista on todennäköisesti jossakin 20 ja 40 dennierin välissä. Denier on itselleni pikkasen hankala yksikkö, blondi kuin olen, sillä denier on kuidun tai langan pituusmassan yksikkö. Mutta karkeasti, mitä isompi denier-arvo on, niin myöskin sen paksumpaa se kangas on. Mitä paksumpi kangas on, niin sen vahvempaa se todennäköisesti myöskin on. Ja myöskin painavampaa. Kaikkein kevyimmässä teltossa, eli ultralight-teltossa, saattaa olla jopa 7 dennierin kangasta sekä päällyskankaassa että pohjakankaassa. Tällainen teltta on erittäin houkutteleva painon suhteen, mutta se ei todennäköisesti tule kestämään
pitkäkestoista erämaa käyttöä. Tässä on esimerkiksi tietoja Hillebergin kankaista. Hillebergin kevyin sarja on Yellow Label, toiseksi raskaan ja myös talviretkeilyyn sopiva Red Label ja sitten vielä vaativampaa käyttöön tarkoitettu Black Label. Yellow Labelin päällyskangas on 20 dennierin kangasta, Red Labelin 30 ja Black Labelin 40 dennieriä. Muut speksit näkyvät tässä. Esimerkiksi vedenpitävyys on kaikissa suunnilleen sama. Pohjakankasta löytyy mielenkiintoinen yksityiskohta. Hillebergin keveämmän sarjan eli Yellow Labelin pohjakangas on sama kuin pykälää raskaammassa Red Labelissa. Eli Hilleberg ei ole halunnut tehdä teltasta kevyttä pohjakankaan kestävyyden kustannuksella. Moni muu valmistaja on valinnut toisin. Hillebergin mukaan Yellow Label on 3 vuoden ajan teltta, eikä sitä ole suunniteltu puurajan yläpuolella liikkumiseen. Vapaasti suomennettuna niiden muotoilu tekee niistä vähemmän ihanteellisia avoimessa maastossa liikkumiselle. Jos Hilleberg on tätä mieltä keveämmästä teltastaan, niin kannattaa ehkä kyseenalaistaa vielä tuplasti kevyempien telttojen soveltavuutta vaativissa olosuhteissa. Telttaostoksissa kannattaa ehkä suosia valmistajia, jotka ilmoittavat selvästi, mistä materiaalista heidän telttansa on tehty. Esimerkiksi Nordisk ilmoittaa materiaalin lisäksi myös tuulirajat, mitä heidän telttansa kestävät. Yksi mielenkiintoinen tieto löytyy myös Hellsportin sivuilta. Heidän Pro-sarjan päällyskangasta käytetään heidän Superlight-telttojen pohjakankaana. Tälläkään kertaa keveän vaihtoehto ei todennäköisesti ole se kaikkein kestävin. Telttojen speksejä kannattaa siis tutkia ja vertailla. Telttakaaria löytyy myös monesta materiaalista tehtyjä. Niitä löytyy muun muassa alumiinisia, hiilikuituisia, komposiitista tehtyjä ja niin edelleen. Nykyään on olemassa myöskin ilmatäyttöisiä telttoja, tai telttoja, joiden kaaret ovat ilmatäyttöisiä. Eli kaikkea löytyy tältäkin saralta. Se, mikä näistä on paras, riippuu tietysti käyttötarkoituksesta. Haluatko mahdollisimman kevyen tai mahdollisimman halvan teltan ja niin poispäin. Itse mä en ole juurikaan miettinyt, minkälaista materiaalia on telttakaaret ja telttakankaat, ja silti mä oon selvinnyt kaikista erämaareissustani hengissä, mistä olen tullut, ja vielä ihan mukavastikin on siellä aika mennyt. Telttakaarien ja kankaiden materiaaleja kannattaa kuitenkin jossakin tapauksessa myös miettiä. Se, miten hyvin ilma kiertää teltan sisällä, on yksi telttojen tärkeimmistä ominaisuuksista. Mitä paremmin teltassa kiertää ilma, niin sen vähemmän sinne tulee kattoon kondenssikosteutta. Kondenssikosteus näkyy teltan katossa pisaroina, ja sitä tulee sinne muun muassa ihmisistä ruoanlaiton aikana ja sitten märästä maasta. Mitä paremmin ilma kiertää teltassa, niin sen parempi. Ja jos tähän ilmankierron määrään pystyy vielä itse jollakin tavalla vaikuttamaan, niin vieläkin parempi. Tässä on tämmöinen perinteinen ja suutkot vanha tunneliteltta. Tässä tuo ilmanotto on hoidettu siten, että teltan kummassakin päässä, eli tuolla ja tuolla on ilmanottoaukot, mitkä ottaa ilmaa sisään. Ja toinen näistä ilmanottoaukoista on myöskin suljettava. Eli siellä pystyy pikkasen säätämään sitä ilman kiertoa. Se toimii ihan kohtuullisesti, mutta ei kuitenkaan niin hyvin, että se ehkäisisi täydellisesti kondenssiveden syntymistä. Jos tähän haluaa pikkasen enemmän ilmankiertoa, niin sitten kannattaa pitää tuota oviaukkoa pikkasen auki, niin se pikkasen parantaa sitä ilmankiertoa. Sitten tässä on tuommoinen pieni kupoliteltta. Tämän ilmastointi on toteutettu siten, että ilma tulee täältä teltan liepeiden alta. Ilma pääsee sinne sisälle ja se on ihan sama, miten pitempään teltta on, niin aina jostakin tulee vähän ilmaa sisään ja se kiertää siellä teltan sisällä ja ehkäisee kondenssiveden syntymistä. Tämän ilmastointijärjestelmän ongelma on siinä, että tässä ilmankiertoon ei pysty vaikuttamaan. Eli näitä liepeitä ei saa suljettua. Jos on kova tuuli, niin silloin se tuuli pääsee aina tuonne sisälle telttaan ja se saattaa kylmentää nukkumakokemusta. Sen takia tämmöinen ei välttämättä ole kaikkein paras vaihtoehto erämaassa, etenkään silloin kun on kova ja kylmä tuuli. Tässä oli ensimmäinen osa teltan valinnasta. Seuraavalla kerralla puhutaan erilaisista teltoista, footprinteistä ja muista asioista, mitä tällä kertaa ei ehtinyt puhumaan. Ja myöskin siitä kaikkein tärkeimmästä asiasta, mikä teltan valinnassa kannattaa ottaa huomioon. Kiitos katsomisesta ensi kertaan ja moikka!